Hyvää huomenta. Meillä on yleisöä tänään tässä salissa ja meillä on kameran kautta yleisöä ympäri Suomen. Ihmiset, jotka oli siellä 9.30, sai hetken seurata tätä meidän järjestäytymistä täällä pääpaikalla. Koitetaan tänään ottaa huomioon myös ihmiset, jotka seuraa etänä, ja toivottavasti saadaan myös kommentteja sieltä maailmalta Twitterin ja muiden sähköisten kanavien kautta, jotta pääsette osallistumaan keskusteluun, ja jos ette tänään, niin sitten tämän tilaisuuden jälkeen kommentoimalla ja antamalla palautetta kaikesta siitä, mitä tänään olette kuullut ja ajatellut suhteessa tähän LAPE-työskentelyyn. Me lähdetään tänään ensin siitä, että mitä on ihmisten kokemat erilaisissa palveluissa. Ja sen jälkeen kuullaan vähän tarkemmin siitä, että mikä on LAPE-ohjelma, mitä siinä on ajateltu. Ja koitetaan koko ajan pitää huoli siitä, että meillä on tilaa keskustella ja saada niitä näkökulmia ja ajatuksia, mitä teillä on, kun te olette tänään tullut tänne mukaan. Meillä ei ole vielä yhteisiä olemisen tapoja. Ja koska mä en ole ainoa ihminen päättämässä, miten täällä toimitaan, mä en myöskään jaa teille niitä olemisen tapoja, jotka on mun tapoja. Mä oon kohtuullisen joustava siinä, miten voidaan toimia. Ihan ensin se, kuuletteko te mun äänen? Hyvä. Saman tien, jos ette kuule, tai mä sanon jotain ärsyttävää, käsi ylös tai huutakaa, niin mä vaihdan tapaa ja tyyliä. Toinen on se, että mua ei häiritse, jos te kuljette, menette edes takaisin, mutta meillä on tänään monia puhujia, joita kuita se voi häiritä, mutta mun puolesta kulkekaa. Jos teillä on kännykät päällä, mun puolesta voitte myös puhua ne puhelunne tänään. Mä voin odottaa sen ajan, kun teillä on joku tärkeä asia menossa. Mutta joku muu puhuja saattaa myös siitä olla sitä mieltä, että olisi parempi, että hiljennettäisiin tämä päivä sille, että täällä salissa kuullaan, mitä täällä tapahtuu. Mä oon koulutukseltani insinööri. Ja se tuo mulle sellaisen tavan ja taipumuksen, että mä jotenkin haluan tietää, miten asioiden rakenteet on rakennettu ja miten ne toimii. Ja hirveän usein täällä sosiaali- ja terveysalan työskentelyissä, joissa mä oon ollut mukana sen 12 vuotta, mä huomaan, että meillä ei hirveästi ole yhteisiä käytänteitä. Me oletusarvoisesti tiedämme, miten pitää toimia, ja joskus se menee putkeen ja joskus ei. Ja siitä voi seurata kaos. Tämän LAPE-työskentelyn tarkoitus varmastikin on myös se, että me tämän syksyn aikana saadaan jossain määrin yhteisiä toimintatapoja, yhteisiä malleja, yhteisiä olemisen tapoja sille, miten me ollaan ja miten me tehdään asioita. Tänään ehkä se olennaisuus on se, että ihan ensin rauhoitutaan. Mä en tarkoituksella ole vielä esitellyt itseäni. Mä en tarkoituksella ole kertonut, kuka tänään puhuu ja missä järjestyksessä, koska te olette saanut ohjelman etukäteen, mutta jollain tavalla pyritään tänään menemään intuition mukaan, koska meillä on paljon osallistujia. Tosiasia on se, että tätä LAPE-työskentelyä nyt hiukan vauhdittaa sellainen asia, että tähän liittyy ihan hirveästi skeptisyyttä. Tässä salissa on varmasti paljon ihmisiä ja langan päässä ympäri Suomea, jotka satasella uskoo, että tämä on juuri se työskentely, jolla tullaan tekemään se ratkaiseva muutos tässä yhteiskunnassa. Mutta tässä salissa ja tämän salin ulkopuolella on myös paljon ihmisiä, jotka on lopen kyllästyneitä. Jatkuvaan kehittämiseen, jatkuvaan tekemiseen, ja monella ihmisellä on tunne, että ei tässä kuitenkaan mitään tule, ei tällä kuitenkaan mitään saada aikaiseksi, ei tässä kuitenkaan ihmisiä kuulla. Ja meidän on hyvä myöntää se skeptisyys. Joten meidän on ihan hyvä nyt ensin rauhoittua, ensin tasaantua. Meillä on tiukka aikataulu, meillä on paljon tavoitteita, vuodenvaihteessa pitäisi olla koko maailma valmis, ja sen jälkeen niitä ruvetaan toteuttamaan.
jos ei me pysähdytä ensin, niin me ei päästä siihen tavoitteeseen. Ja vaikka me pysähdyttäisiin, meidän täytyy silti vielä muutaman kerran tarkentaa, päästäänkö vai ei. Mä oon Katja Lemberg. Mä oon nyt 43-vuotias, 14-vuotiaan lapsen äiti. 1.6.2015 on päättyneeksi lastensuojelun toimet mun lapsen osalta ja meidän perheessä. Mun tausta on se, että 23-vuotiaana mä päädyin omassa elämässäni tilanteeseen, jossa mä olin selkäseinää vasten enkä tiennyt miten jatkaa. Mä oon paljon elämässäni joutunut miettimään, mitä siellä lapsuudessa, nuoruudessa, varhaisaikuisuudessa olisi pitänyt tapahtua toisin, jotta mä en urani huipulla huomaakin olevani elämäni montussa. Mä oon elämässäni toisen kerran ollut siinä tilanteessa kolmekymppisenä. Mä oon ollut yrittäjä, mä oon ollut aktiivinen oman elämäni harjalla, mulla on ollut pieni lapsi ja äitiyslomalla neuvolassa mä oon ollut se, joka olen sanonut hoitajalle, että äiti ei nyt jaksa. Mulla on ollut täydellinen kympin poika, mutta äiti ei nyt jaksa. Eli mitä kuka on se asiakas? Keistä mistä me puhutaan, kun me puhutaan LAPE-kehittämisessä siitä, että me saataisiin ihmiset keskiöön? Me puhutaan kenestä tahansa meistä, joka saattaa elämässään tulla tilanteeseen, että tarvitsee tukea ja apua. Mä lupasin antaa pojalle tämän osoitteen, että hän pääsee katsomaan mua netin kautta, ja nyt mä unohdin sen tuossa kiireessä. Huono äiti, onneksi mä pääsen sinne myöhemmin. Eli mun 14-vuotias poikani elää tällä hetkellä hengessä mukana, että nyt sä äiti meet puhumaan sit niistä asioista. Me ollaan vuosikausia puhuttu, että jonain päivänä hän seisoo mun rinnalla. Mutta mä en voinut silloin kuvitellakaan, että mä jonain päivänä olisin mukana tämmöisessä kehittämistyössä. Yhteistyön tekeminen on joskus kohtuullisen railakasta. Moni teistä varmaan huomasi, kun me aloiteltiin tätä aamua, että tässä oli aika paljon sähinää ja säihkettä, koska monta organisaatioa, monta erilaista toimintatapaa pyrkii nyt löytämään yhteisen tavan työskennellä, ja me ollaan matkalla. Mä näytin tänä aamuna, kun mä heräsin siltä, kun yksi näistä kuvista, ja mä en vieläkään ole tämän päivän aikana saavuttanut sitä, kun miltä yksi näistä näyttää. Eli myös se, minkälainen aamu on, minkälaisella kiireellä lähdet, millä tuulella on lapsi ja miten auto käynnistyy, saattaa vaikuttaa siihen, miltä näyttää. Jos te olisitte tehnyt tulkinnan musta vähän aikaa sitten tuolla ovella, kun mä olin just saanut auton parkkiin ja juoksin sieltä niin kuin tukka putkellaan, niin en tiedä, miten olisitte mut tulkinnut. Toivohan olisi se, että kukaan ei tulkitsisi. Jos me nähtäisiin toisemme ihmisenä, ihan vaan ihmisenä, myös se lapsi. Mä en tunne yhtään niin viisasta ihmistä tässä maailmassa kuin mun lapseni. Aina kun mä tavallaan kuunnella häntä, hänellä on jotain viisasta sanottavaa. Kun mä lakkaan kuuntelemasta, meillä otetaan yhteen. Meidän perheessä asiat on mennyt ihan hyvin. Mä oon saanut tukea, mä oon saanut apua, mä oon löytänyt ihmisiä. Mä oon löytänyt tasapainon omaan elämääni. Mä oon löytänyt sen tasapainon sitä kautta myös, että mä oon päätynyt työskentelemään sosiaali- ja terveysalan toimijoiden rinnalle. Mä oon vuodesta 2004 tehnyt työtä oman kokemukseni kautta. 10 vuotta mä oon työskennellyt sosiaalipsykiatrisessa yhdistyksessä ja viimeiset 2 vuotta omissa nimissäni täysin vapaana toimijana. Mun on ollut suuri tarve oppia ymmärtämään, mistä näissä asioissa on kysymys. Miksi mulla oli paha olla? Miksi se paha olo eskaloitu siinä kohdassa, kun mulle syntyi lapsi?
mitä tukea ja apua mä oon oikeasti tarvinnut, mikä mua on auttanut eniten. Ja mikä se sitten on se hyvä elämä? Kenen apua mä oon halunnut ottaa vastaan? Kenen avusta ei ole mun mielestä ollut mitään apua? Tässä on joutunut, kuulkaa, aika paljon fundeeraamaan, että 43-vuotiaana voi seistä tässä. Ja mä oon todella onnellinen, että me seistään nyt kohdassa, missä me voidaan lähteä miettimään sitä itse. Silloin kun mä olin asiakkaana, mä en välttämättä ollut meidän palvelujärjestelmästä hirveän positiivista mieltä. Mutta silloin mä en ymmärtänyt, tajunnut, enkä olisi saanut teille kertoa, mikä mun mielestä siinä on pielessä. Mutta kun mä insinöörinä täysin ymmärtämättömänä olen tullut töihin sosiaali- ja terveysalan toimijoiden pariin, mun on pitänyt esittää hirveästi kysymyksiä. Ja kun riittävän tyhmänä esittää kysymyksiä, saa ihan älyttömän hyviä vastauksia. Ja mun vuosien asiakastyötä tekemiskokemani on se, minä olen tehnyt asiakastyötä. Koko asiakassana on ehkä sellainen, joka tuolla markkinoinnin ja myynnin puolella on hirveän hyvä, koska asiakashan tietää saavansa aina parasta ja myyjä aina tietää asiakkaan olevan oikeassa. Mutta sopiiko asiakassana kuinka hyvän sosiaali- ja terveysalalle, niin sitä me voidaan varmaan myös tämän syksyn aikana pohtia. Mutta mä olen siis tehnyt sitä asiakastyötä. Ja asiakastyössä esittäessäni kysymyksiä mä olen kyllä huomannut, että loppujen lopuksi meillä on ihan toimiva ja hyvä järjestelmä. Koska kaikki on mahdollista. Oikein kysymällä, oikein hoitamalla, oikean ammattilaisen löytämällä, kaikki on saatu hoidettua. Mutta onko järkeä, että joudutaan tekemään erityisratkaisuja? Löytämään kiertopolkuja, jotta voidaan auttaa ihmisen asiaa. Sen sijaan, että ne saataisiin käytänteiksi niin, että ne on se normitilanne. Koska mä en ole kuitenkaan ollut mikään epänormi asiakas. Eikä myöskään ne ihmiset, joiden rinnalla mä olen tässä vuosia kulkenut. Nämä on ihmisten asioita. Kipuja ja särkyjä erilaisista asioista. Se, että mä olen ollut sydän auki, katsonut silmiin, pyytänyt apua, osoittanut heikkouteni, on saanut mut löytämään myös hyviä ihmisiä, jotka on tukenut ja auttanut mua. Mä oon saanut sen verhon auki, mä oon oppinut ymmärtämään, mistä mun elämässä on kysymys ja päässyt eteenpäin. Ja sitä tietoa ja taitoa mä oon saanut käyttää muiden ihmisten rinnalla. Ja se, mitä minä tässä tänään meiltä kaikilta pyydän, on se, että me asetutaan, me rauhoitutaan. Me kuullaan, nähdään ja aletaan ymmärtää. Koska kysymys on ihmisyyden asioista. Kun mä 2004 aloin tehdä sosiaali- ja terveysalan ammattilaisten rinnalla työtä, mä sain kohtuullisen pian nimikkeen kokemusasiantuntija. Mä en ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Se ei liittynyt muuhun millään tavalla. Asiantuntija oli hirveän iso sana. Mä tein innolla, mä tein tarmolla, mä tein silmät kirkkaina, koska mä halusin parantaa omaa elämääni ja mä halusin parantaa muiden elämää. Kun mä 9 vuotta myöhemmin ymmärsin, että mua ohjaillaan, se tuntui pahalta. On varmasti ollut kohtia, jossa mua on kuunneltu, mua on ymmärretty, mua on tajuttu, mun näkemyksen otettu tasa-arvoisena huomioon, mutta varmasti on ollut myös kohtia, joissa mua on ohjattu, sitoutettu, motivoitettu, osallistettu. Ja musta tuli hirveän näppärä puhumaan sote-kieltä. Mä osasin sekä sosiaalipuolta että terveyspuolen kieltä ja mä aloin ymmärtää. Mä aloin jopa puhua sitä itse. Mä aloin noudattaa samoja toimintatapoja, samoja malleja kuin kollegat ympärillä. Ja mä ihmettelin, mikä on, kun ei hommas kulaa, kun mulle tuli paha olla. Se, minkä takia aamupäivä tänään alkaa myös meillä ihmisillä, jotka puhumme asiakkaiden äänellä, on se,
että me halutaan varmistaa, että meidän yhteistyöstä ei tule näennäiskuulemista, vaan että me aidosti oikeasti yhdistetään tietoja ja taitoja ja katsotaan, mitä siitä kokonaisuudesta saa aikaiseksi. Mulla on vähän semmoinen maine räväkkänä esiintyjänä. Ja tänään mä oon ollut hirveän rauhallinen. Mä en ole yhtään kirosanaakaan vissiin vielä sanonut. Mä tiedän, että osa täällä on hengittänyt koko aamun niin kuin sydänkurkussa, että Juman kautta nyt se sanoo kirosanan. Varsinkin, jos se sanoo sen vittu. Ja mitä sitten? Ihmisenä kasvuun ja elämiseen kuuluu tunteet. Ja jos tunteita ei saa käydä läpi, mikään ei mene mihinkään. Ja jos me lähdetään nyt kehittämistyöhön, niin jokainen, joka on täysin valmis ratkaisemaan tämän problematiikan, voinee todeta, että tuleva syksy ei tule tuomaan mitään tunteita. Jokainen, joka vähänkään tunnustaa itsessä, ja nyt ahdistus nousi tässä salissa silleen, niin kuin, että kyllähän me nyt osataan tämä homma. Te ette tunne sitä siellä kameroiden takana, mutta täällä tuli semmoinen aika tiukka olo. Tosiasia on se, että me lähdetään oppimisprosessiin. Jokainen meistä lähtee harjoittelemaan kuulemista, näkemistä ja ymmärtämistä taas uudesta kohdasta, toivoakseni. Eli meidän yhteinen työskentely saattaa sisältää tunteita, ärräpäitä, itkua, naurua ja totaalista holtittomuutta. Jos salissa on joku, joka ei ole itkenyt, nauranut eikä koskaan totenut mitään holtittomuutta, niin nyt on hyvä lähteä tähän prosessiin. Toivottavasti nyt koetaan sitä. Olemisen tavoista se, minkä mä unohdin sanoa, on se, että toivottavasti huomasitte, missä oli vessa sisään tullessa. Se on se olennaisin asia. Otetaanko me aina huomioon se, mikä on meille kaikille ihmisille yhteistä? Vai lähdetäänkö me aina sieltä korkealta, että nyt me ollaan hienosti suurten tavoitteiden äärellä? Koska jokaisen täytyy kuitenkin jossain vaiheessa käydä tuossa ulko-oven vieressä ehkä tämänkin päivän aikana. Tällaisilla alku- ja saatesanoilla tulen olemaan mukana työskentelyssä tästä eteenpäin tavoilla, jotka tulemme päivän aikana huomaamaan. Mulla on semmoinen torven asema tänään, joka keskeyttää ja pysäyttää kohdassa, kun mä tunnistan, että nyt ahdistustaso nousee, kuten tälläkin hetkellä. Kokemusasiantuntijuudessa yksi puoli on se, että kun on tarpeeksi prosessoinut asioitaan, niin alkaa tuntea ihmisten tunteita. Se oli se sama tunne, joka oli ennen kuin päätyi asiakkaaksi, ja siksi sitä rupesi paha olo tulemaankin. Meitä on täällä monesta taustasta, ja ihan takuu varmasti eri asiat tänään koskettaa meistä eri ihmisiä, niin mä sitten huudan tööt ja pysäytän siinä kohtaa. Jos me aletaan viisastelemaan liikaa sopuolta, liikaa tepuolta tai liikaa kokemuksen puolta, koitetaan pysyä tänään balanssissa. Mutta seuraavaksi mä pyydän mikrofonin varteen Minna Kallion osallisuuden aika ry:stä. Ja Minna kertoo itse, ketä hän tänään edustaa.